Vaparin kylkipotkut. Lähet potkimaan vapaa uintia niin, että toinen käsi on edessä ja toinen on sivussa siellä reiden päällä lepää. Alempi käsi on edessä. Haet kiertoa vartaloon, että oot kiertyneenä noin 45 astetta. Tämä harjoite on hyvä tehdä snorkkelin kanssa, tai jos oot taitava jo tässä harjoitteessa, voit kääntää päätä ja ottaa happea sieltä sivusta. Edestä päin näet hyvin, miten vartalon asento on kiertyneenä noin 45 astetta. Katse on suoraa kohti pohjaa, ainoastaan silloin, jos hengität, voit kurkata sivulle. Jos koet tämän harjoitteen hankalaksi, voit käyttää räpylöitä kaverina. Jos sekin on hankalaa, voit ottaa tommosen kellukkeen tonne käden alle, mistä saat vähän tukea tähän harjoitteeseen. Tuossa käytän pullaria, se voi myöskin olla lauta, mutta pidemmän päälle en suosittele tämmöistä harjoitusta, koska siinä tulee aika kova paine olkapäälle ja parempi on, jos pystyt tekemään ilman tuota kelluketta etumaisen käden alla.